se, että me vähän siirretään painoa ja pyörä menee suoraan. Se on erittäin hidas ja epätarkka ohjaustapa. Ja sen takia on toinen tapa, millä me ohjataan moottoripyörää. Kun moottoripyörä on suorassa, siihen pannaan bensatankki, otetaan kuski pois sieltä, pannaan vaijerilla ohjaustanko kiinni tuonne taakse niin, että se on aivan suorassa. Viedään tuonne lentokentälle, pannaan 60 vauhtia siihen ja hypätään pois kyydistä, niin se moottoripyörä jatkaa suoraan. Se menee suoraan niin pitkään, kun sillä on bensatankit, se maa on tasasta. Te voitte itse testaa, ajatte 60, 4, 5, otatte kädet pois tankista, niin ei se pyörä kaadu. Ketkä on koittanut? Ei mitään tapahdu. Se vaan menee suoraan. Moottoripyörä haluaa mennä suoraan. Ja se on niinku se tavallaan lähtöajatus siihen, että kun me lähdetään kääntämään sitä moottoripyörää, niin meidän pitää suistaa ne kaksi pyörää, etupyörä ja takapyörä, pois siltä radalta, mikä menee suoraan. Ja jotta me päästään suistamaan se, niin meidän pitäisi työntää täältä sivuun päin tuota etupyörää. Silloinhan se suistuu siltä radalta pois. Nyt me tehdään edes niin, että me työnnetään ohjaustangosta. Sinne suuntaan, minne me halutaan se pyörä viedä, niin me työnnetään. Jos me halutaan kääntyä vasemmalle, me työnnetään vasemmalle, jolloin etupyörä kallistuu pikkasen hetkeksi tonne päin, ja koko pyörä lähtee kallistumaan tuonne päin. Ja se lähtee kiertymään tuonne. Toi on korkeammalla kuin tuo piste, ja se tekee sen, että se lähtee suoraan kaartamaan se pyörä tonne. Te kaikki teette ajaessanne työntöohjausta koko aika. Ihan jokainen. Kaikki on tänne pyörillä tullut ja kaikki tekee sitä. Nyt me haetaan vaan sitä, että se on tiedostettu se tekeminen. Ja peruslähtökohta tähän on se, mitä on eilen opeteltu koko aika siinä hidasajossa. Me ollaan rakennettu sitä perustaa moottoripyörän ajamiselle tekemällä se hyvä ajoasento. Kerrataan. Jos pystyy, nilkoilla pyörästä kiinni, polvilla pyörästä kiinni. Nyt meillä on pyörästä kiinni. Ei meillä ole muuta, millä me pidetään. Jännitetään vähän vatsa- ja selkälihaksia. Ei me eteenpäin, ei me taaksepäin. Eli nyt meillä on tuki. Nostetaan kädet tankoon. Ja kun meillä on tuossa pieni jännite, niin meillä on se tuki, millä me voidaan työntää. Nyt jos me flipsautetaan nämä täältä löysäksi, nämä lihakset ja lähdetään työntämään, niin yleensä me lähdetään itse taaksepäin. Kun meillä on siellä jännite, niin pyörä lähtee kääntymään. Katse ylös vielä, olkapäät rennoiksi. Ja semmoinen ote ohjaustanko, että me voidaan työntää. Ja tää on se, miten moottoripyörää ohjataan. Kun te menette mutkaan, te voitte vähän tönästä sinne vasemmalle lisää, niin se kiristyy. Jos se on kiristyvä mutka, pikkasen tönästä lisää sinne. Jos se on löysäävä mutka, niin vähentönä sitten oikealla. Ja lähtee nousen pystyyn siihen. Ja tätä on hyvä treenaa. Kun ajatte kotiin täältä, niin voitte, jos on tietä, niin ettei ketään tuu, niin rauhallisesti siinäkin harjoitella. Ja ihan missä tahansa, kun ajatte, niin voi treenaa. Ja nyt meillä on kaksi juttua tänään, mitä on. Tämä on se, miten moottoripyörä ohjataan normaalisti. Ja sitten meillä oli tänään toinen juttu, mikä on väistäminen, jossa me tehdään nopea liike moottoripyörän suunnan muuttamiseksi. Meillä on sama juttu ajoasento nipussa. Katse ylhäällä. Tuolla tulee joku ongelma. Me nähdään, että tuolla vasemmalla on tilaa. Siirretään se katse sinne tyhjään tilaan. Ei katsota sitä räjähtänyttä hiasetossa, vaikka mitä on. Katsotaan sinne vasemmalle, mistä me mahutaan. Meillä on pyörästä kiinni hyvin. Tehdään nopea liike. Se vaan käy tuolla, että päästään vasemmalle ja palautuu. Saman tien kun se paine laskee siitä ohjaustangosta veikka, niin se pyörä nousee pystyyn. Se haluaa taas kulkea suoraan. Ja nyt jos meillä tulee semmoinen, että meidän pitää tehdä noin ja sitten vielä toiselle puolelle näin, niin se pyörä tavallaan liikkuu tuossa nopeassa väistössä meidän jalkojen väissä. Se vaan tekee tuommoisen liikkeen tuossa. Pum, pum.